perkele! Vittu täältä ajoo pohjakin saatana kohtaa! Ei vittu! Moi YouTube, nyt tulee tämmönen jättävideo, saa kolmonen, niin kuin siinä PV-video lopussa lupasin, eli minkälaista remonttia mä oon tänne tehnyt, eli tosta ovi auki. Eli vanerilevy pohjalle, sitten keittiön tuoli ja turvavyö menee sitten tästä tohon noin. Niin ja sitten mä näytän tän konehuoneen täältä. Näin, että mitä mä oon tänne tehnyt. Eli mä oon tämän maalannut pinkiksi ja jakopäähihnan suojan sinisellä motonetissä tämmöri, ja tää nyt pysyy aika huonosti, niin tänään mä laitoin tähän tän uuden kaapelin, kun siinä otti autotallia, niin löysin tämmösen sitten pitemmän kaapelin tähän, niin se edellinen oli ihan lyhyt, niin sitten joutui takkuu tässä reunalla ja sitten jos joku joka tietää, niin vois ystävällisesti kommentoida video, että kun mä oon täältä ottanut sen tuon ilmafiltterin pois, kun mulla on tämä tässä, että oiskohan sitä tarvinnut ottaa pois. Että jos joku tietää, niin vois sitten kertoa. Elikäs, niin tuossa tuulilasissa on sitten tommonen pieni särö tässä. Siihen osuu vähän nyrkkiä ja se tässä kamerassa nyt enää jo niin hyvin, ja siellä joku menee moottoripyörällä ja tähän tämmönen takaspoileri ei tässä mennyt kun vähän vaille minuutti tehdä tää puusta. Sitten mä tein sitten alumiinista, leikkasin tommoset tohon takavaloon tai tähän kohalle, mutta tää olisi sitten voinut mennä enemmän tästä, kun se on vähän reikintynyt tosta noin. Niin ja takapuskuri sitten sahasin silleen poikki tästä molemmista päistä näin, ja sitten siitä pois vaan se mikä siinä oli jäljellä, kun otin ne reunat pois, niin joo, ei tässä nyt vissiin sen enempää. Näin, nyt kun mä istun täällä autossa, niin ekana turvavyökkiä, jotka on aika vaikea laittaa, että tätä vähän taaksepäin, ja sitten se nyt on vähän vaikeeta, kun tää kännykkä kädessä. Tälleen se on hyvinkin, ja tässä on tämmönen ihan jees näkymä, eli ja sitten ovi kiinni, ja tää ovi ei sitten pysy kiinni ollenkaan, ja osa tänne, ja sitten katsotaan, että toi on oikein, ja sitten aletaan hehkuttaa ja sitten käymään. Savuuttaa kyllä ihan hirveesti. Jos joku ihmettelee tätä, niin tämä on ilmastointi. Diesel käynnistyy aina. Sitten kakki asioita. Aha, ei mennyt. Näin. Tässä on romussa sitten jo. Ei oo jarruja, eli se on vähän tommosta vaihteiden kanssa kikkailua sitten. Ja tuolla on sitten tommonen komea Ford Escort ykköskoppane, niin komeasti kököttää odottaa, että milloin käynnistyy. Sitten vähän kaasuu tolleen ykkösvaihtelija takaluppi. Tää nelisee siellä ja
silleen, ei täällä niin hirveen kovaa vittiä ajaa, kun tuntuu, että menee pohjasta läpi ja ei oo jarrujakaan. Näin ja kakkosta silmä. Vittu, siinä on vesillä täyttöä ja tuu tälleen on. Ja ei tässä penkissä pysy niinku ollenkaan, mä näin sairaan. Silleen tää penkki. Nyt kiihty 40. Se on jo jotain. No ei. Vähiliiaa se on. Sitten. Jos täältä näin. Ei perkele. Vittu täältä hajoo pohjakin saatana kohtaa. Ei vittu! Pitää näyttää, kun kääntyy. Ui, meinas liveenä. Näin, no tässä se toimii tää vilkku. Vähän pienemmän vaihteen, sit vähän sutia. Vähän sen sutia. Niin, tässä ei siis kierrosmittari oo ollenkaan. No, se on vissiin tullu jo selväksi. Ja oviikin aukes taas. Perhana tän. No ei sitä ajon aikana vielä kertaakaan auennu. Hyppytää. Näin. Ja. Sitten. Sammutetaan. Se oli sitten siinä. Tämmönen itse kuvattu ajovideo näin ja tietenkin se on jo valmiiksi auki. Tästä videosta saattaa sitten tulla vähän pitempi kuin yleensä. Eli joo, tää loppuun tulee vielä pari klippiä, jotka me kuvattiin eilen. Thank you.